tapparahyökkääjä Olli Palola. Pelasit Mestiksessä ja nyt tullut takas Liigaan mukaan. Miten on mennyt paluu Liigan puolelle? No, pikkusen on erilaisia ollut pelit, mutta ihan ok on tuossa mennyt, että ei se kuitenkaan niin kauhean se ero ole, että tuntunut, että hyvin on pysynyt mukana. Niin, mitkä on isoimmat erot SM-liigan ja Mestiksen välillä? No, kyllähän täällä on niin kuin kaikki vähän, että vauhti on kovempaa ja äijät on vahvempia ja vähän niin kuin, ja paljon organisoidumpaa se peli, että niin on se vähän kaikin puolin, mutta ei se kuitenkaan niin hirveä se ero ole, että mitä voisi kuvitella. Mikä on sun mielestä Tapparassa parasta? No, hyviä äijää tietysti, että kyllä meillä tuolla tosi hauskaa. Kuka on pukukopin hauskin äijä? No, niitä on monta, mutta eiköhän se toi Jyrkki ole, Jesse on.